No niin, lehdistö tilaisuus KPL Kempele 2-0, jaksot 6-4 ja 4-1. Kolmostilanteetkin KPL 17-11 kärkivennet. Myös selkeästi KPL:lle. Juha-Matti, oliko tänään niin, että parempi joukkue voi? Oli. Oli joo, että oli tota... KPL parempi ja ansaitsi voittonsa. Ei minusta hävitsy tänään kyllä huonolle joukkueelle, että tuota niin. En muista, tuliko kaikki, mutta poikkeus vahvistakoon säännön, niin hyvillä lyönneillä, että palloa väliin ja aika tuota niin. Kurja startti oli myös ottelu, että 4 kertaa pallon väliin siinä. Se oli tietenkin hieno asia meitä, että se peli ei niin kuin lässähtänyt siihen ja tultiin vielä peliin mukaan, mutta tuota niin. Parempi voitti tänään. Tästä puhuttiin ennen pelin alkua siitä välilyönnistä, näin oli KPL:lle 70 iloisesta väliin ja tekin tästä yli 1 vai 2, mutta teille ihan niin osunut niin hyvin kuin KPL:lle. No joo, ei se ehkä ihan oikeasti ollut se meidän pelin teema, että kyllä niin kuin pari juoksua saatiin sieltä, mistä oli katsottu paikkoja reunoita, mutta tämä kyllä vaikka vapaita lyöntä, jos ajattelee, niin kyllä Kouvola oli tänään selkeästi parempi niissä. Täällä kyllä todella hyvin Latvala Matti esimerkiksi, niin pallo on vapaalla väliin. Sitten siirrymme Eeroon, onneksi olkoon toinen 3 pisteen voitto perän jälkeen. Eli tässä nyt pelijohtaja Silmi näytti tämä peli. No joo, tietysti voitto tärkeä 3 pinnaa ja olihan tässä pelissä taas paljon hyvää 10 tehtyä juoksua ja tuota. Oikeastaan niin kuin viimeisen 8 päivän aikana niin koettu kyllä kaikenlaista ja nyt tilanne vähän rauhoittu ja päästään niin kuin tällä porukalla treenaamaan ja näin päin pois, niin tuota uskon, että tuo ulkopelikin tuosta paranee, että no 11 annettu on 3 tilannetta tai joka oli 11 tehtyä 3 tilannetta, eihän se määränne hirveä ole, mutta kyllä niille tänään tuli taas jos jonkinlaisilla sammakoilla ja pienillä ja ynnä muilla ja siihen meidän pitää keskittyä. Se, mikä tällä hetkellä on sitten hyvä tästä sulkopelissä, niin 0 ja 3 on meillä ihan ok. Erityisesti tuo 0-tilanne on hyvä, tuossa kaveri 3-8 kärkimies kentällä, että se on hyvin pidetty ja puolustettu. Mites tuo EFL:ssä kehut pelaajia, kun ne pari kärpästä tuli itestä kakkoselle, tänäänkin tuli yksi kovin harvissaan, oli todellaan siitä, että se ei tainnut olla ihan niin kuin pelin juonen mukana. No niin, kärpäsiäkin on monenlaisia. joskus on pitää tilanne myös tunnistaa silloin, kun ollaan olemassa poppoja ja pelataan vähän varmaan päälle. Että milloin se kannattaa olla menossa hulluna ja milloin ei. Näinhän se on. Jonkin verran turhia paloja tuli tänäänkin. Mutta sitten Heikki Savikoski. Tänään varsin mallikasta työskentelyä numerolla 2. Niin kentällä me olet kuljettaisuvaihdotkin, että mitäs itse kommentoinut ensi omaa peliäsi tänään? No ihan ok, että kova kenttä ja pallo, niin sattuu vähän oikeisiin paikkoihin menemään. Kyllähän tuo aloittanut komppua pääsee lyömään tämmöisellä kentällä. No se on varmasti näin. Mitäs noin muuten näet tämän joukkueen tämän päivän esityksen, että noin kauden aikaisempi esityksiin verran? No ihan hyvä taistelu, mutta kyllähän Kouvola oli koko ajan askeleen eilen, että siinä oli hyvä alku heillä, mutta ei läsähtynyt meidän peli, että pitää kyllä kiinnittää kavereita siitä, että jaksettiin vääntää vielä jakson tiukaksi. No niin, sitten siirrymme toista kertaa perän jälkeen täällä samassa paikassa Latvala Matti. Näyttää olevan, että sen eloseksi siirtäminen on todellakin auttanut sinua ja sä oot todellinen kotilyöjä nyt. No joo, niin kuin viimeksi sanoin, niin sehän on ihan mukavaa puuhaa silloin, kun se onnistuu. Mutta tämmöinen tilanne on tämä, että se toni on poissa ja tuota, se vastuu jakautuu sitten muille ja siinä tuota, on tuota, oiva paikka tuota näyttää myös kotiutuspuolella sitten taitojensa. Oliko nämä kumurovälineet niin kuin sun taaramerkki ollut pitempäänkin jo vai onko tämä nyt löytynyt tänä vuonna? No kyllähän ne on aika vähin on kotiutukset jäänyt viimeisen 15 vuoden aikana, että, mutta tuota, se on ehkä semmoinen luonteva lyönti itselle se kumura, että siitä on sitten hyvä lähteä niin kuin rakentamaan, mutta se on nyt niin vaikea kysymys.
15 vuoteen löydy mistä kotiin. Joo, hyvä, että nyt sitten lyöt, että et kaipaa varmaan numeroksi kolme ainakaan juuri nyt tällä hetkellä. No ei, kyllähän tuota hakkiin palaa tuossa niin mallikkaasti kolmosena, että se on nyt niin kuin viimeiskin juteltiin ihan sama kuinka päin me ollaan siinä, että se ei muutu miksikään meidän peli ja kotiuttakoon se, kenellä on tuolta sinä päivänä Kepissä ja Eero on se ratkaisu viimeisenä teki. Näin, sinullahan se on ollut Kepissä nyt pari peliä vähintään, että nyt siirrymme lehdistöön.